Sit kun se on niinku tavallaan tribuutti. Turvallinen näköinen. Mä näin. Nyt. Näin vahingossa. Okei. Mä näin. Ikävä kyllä näin. Näit sä mikä? En mä vaan näin reunan. Siellä se pilkisti taas. Oliko se keltainen reuna? Vittu sillä kädet tärisee. Siellä se pilkistelee. Eikö se? Oho. Supremasi. Ei oo todellista! Revan! Ei oo todellista. Varmaan sä vedät revaa. Tästä pitää melkein mennä ääniraidalle. Mulla tuli paha, mua lightheaded. Ainakin Walker ihan samasta.